Tutkimusten mukaan 90% suomalaisista laiminlyö tyynyn hoidon. Joko se niin, että tyynyä ei pestä ollenkaan, tai sitten se on aivan liian vanha. Ja puolelle suomalaisista tyyny aiheuttaa jonkin sorttisia terveysongelmia. Huono hygienia tyynyssä ja vuoteessa aiheuttaa lievimmillään vähän finnejä naamassa, tukkosuutta nenässä, korvatulehduksia, silmätulehduksia ja semmoisia vähän astmaattisia oireita. Ja sitten pahimmillaan sitä, kun sänky on jo homeessa, niin tulee semmoisia mystisiä, hyvin vaikeasti määriteltäviä monioireita. Ja sitten ihmetellään lääkärin kanssa usein, että mitähän nämä oikein voisi olla. Tänä vuonna tehtiin mielipidetutkimuksen lisäksi vielä tämmöiset hometestit. Et ruvettiin katsomaan, että miltä näyttää asiakkaalta käytöstä poistuneet sängyt, jotka on tuotu meille tänne hävitettäviksi. Niin vaikka tämäkin patja, mikä tässä on päällä, niin tämä näyttää kohtuullisen hyvältä, mutta esimerkiksi löytyy tällainen iso valkoinen home, aika voimakkaasti kasvava homekanta. Tätä ei ole varmaan pesty ikinä. Näitä homeita on aika paljon erilaisia, eli tuossa äskeisessä oli tuommoinen valkoinen home, tässä näkyy olevan tuommoinen punainen home, en tiedä onko ottanut väriä tästä alustasta. Täällä on tuommoinen laaja musta homekasvusto ja näyttää kuitenkin päältä päin ihan hyvältä. Ja ehkä kaikkein pahin mitä on tässä, niin on tällainen, josta löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 erilaista hometyyppiä. Eipä kuulosta kauhean terveelliseltä ajatukselta siirtää näitä lastenhuoneeseen tai kesämökille, niin kuin ne menis muuten. Kaikkein parhain on silloin, kun tyynyä ostaa, niin merkkaa sen ostopäivän pesulappuun. Niin tietää, että 3 kuukauden kuluttua se pitää pestä. Ja sitten 3 kuukauden kuluttua, kun se tyyny on pesty, pesumerkinnästäkin on väri lähtenyt, niin kirjoittaa sen, että koska sen on viimeksi pessy. Petauspatjasta pitäisi ottaa nämä kuoret pesuun puolen vuoden välein. Ja sitten kun tämä rupeaa olemaan 5 vuotta vanha, on kyllä vaikea enää saada niin puhtaaksi tätä, ettei tästä tulisi mitään terveysriskiä. Usein myöskin petauspatjoissa on parasta ennen päiväys, jossa voi vähän katsoa, että koska se on valmistettu ja koska olisi ollut ne pesupäivät ja kuinka vanha se ihan oikeasti on, sillä vuodet menee aika nopeasti, eikä yhtäkkiä huomatakaan, että on jo yli 10 vuotta vanha sänky, jota ei ole pesty ikinä. Lasten ja vauvojen patjoja hankkiessa kannattaa myös tarkistaa, että patjan päälliset saa irti ja että sen voi pestä. Vauvojen patjoa ei koskaan saa kierrättää, sillä vanhojen vauvojen patjojen hygienia on aina riski.